Päivä 4, vai monesko päivä nyt on? Se on 4. päivä. Painetaan nyt täällä Pohjois-Italiassa aika lailla talviolympialaismaisemissa tuolla Alpit horisontissa ollut koko aamusta lähtien näkynyt hienosti lumivuoren huiput tuolla ja meilläkin oli tuossa jossain kohtaa ajatuksena, että oikeastaan nopeasti katsoa jotakin, mutta kyllä aikataulut näyttää nyt siltä, että meillä jää ne olympialaiset väliin, katsellaan vaan vuoren huippuja. Mites Jaska, seuraavaksi talviurheilua? Ruotsin rallia. Se ei tainnut olla olympialaji. Aika vähän. Sä oot kumminkin innokas hiihtäjä itse, niin paljonko on tullut kilometriä tänä talvena? No, ei taida olla kuin vähän toista sataa, mutta se on kyllä mukavaa puuhaa. Mutta urheilumielessä, oikein niin huippu-urheilumielessä et jaksa kauheasti katsella. Maastohiihtoa vähän, mutta kyllä se vähän on. Nyt on kyllä tänä talvena jäänyt tämän Afrikan projektin takia itselläkin kyllä aika ohkaiseksi ja ei ole tullut olympialaisiakaan seurattua sitten kyllä yhtään. Ei ensimmäistäkään starttia tai jääkiekko-ottelua tai mitään. Sen verran oli loppuhetken tohinaa tämän auton rakentamisen kanssa, mutta on meillä tossa vielä yksi ajatus vähän jotain talviurheilua tuohon ehtoopäivään. Katsotaan, saadaanko suunnitelma toteutettua, ei viitti vielä paljastaa mikä se on. Mites meillä on tänään tultu? Varmaan 130 kilometriä. Päästiin tänään vähän starttaan aikaisemmin, hotellissa alkoi aamupala jo 7, niin päästiin hyvin liikenteeseen ja Italian moottoritie vetää hienosti. Meillä oli aika kova tavoite tälle päivälle, katsotaan saadaanko 1000 kilsaa rikki tänään. Jos se onnistuu, niin ollaan sitten jo Ranskassa illalla. Tästä mennään taas eteenpäin jälleen kerran ilman ongelmia. Italian moottoritiemaksut hoidetaan nyt sitten tässä seuraavaksi pois. Tai puolet niistä toisen kerran käytiin jo tuolla Milanon lähellä. Ja matka jatkuu, 5,5 kilsaa suurin piirtein jo tänään takana. Täällä on yhtä tunnelia tunnelin perään. Länsi-Italian tiet tosi hauskoja ajaa. Käytännössä koko ajan moottoritietä, vähintään kaksikaistaista ja vauhtia on koko ajan se 100, vaikka on mutkia ja tunneleita ja kaiken näköistä. Täällä ei paljon kerkeä kännykkää räpläineen ajon aikana. Oikeesti pakko keskittyä ajamiseen ja maisemat on hienoja. Meri näkyy tuossa jo vasemmalla puolella, mutta sitä ei nyt oikein pysty kuvaamaan samalla, kun täällä on kaiteita niin paljon edessä. Ranska lähestyy. No niin, nyt voidaan sitten paljastaa tämä meidän tämän päivän talviurheilusuoritus, eli ollaan päästy Ranskan puolelle ja eilen illalla tuossa keksittiin, että meidän reittihän menee tuosta Sanremo ja Monacon läheltä ja kartalla näkyy semmoinenkin paikka kuin Turin. Sitten ruvettiin katsoa, missä se oikein on, se kulkee nämä Monacon MM-rallin reitit ja missä on se Col de Turin ja legendaarinen rallipaikka ja katsottiin, että se on 230 kilometriä poikkeama tuosta meidän reitiltä, että eiköhän käydä katsomassa ja selviteltiin just tämän vuoden noin kuukausi sitten olleen rallin päätöspätkän eli Power Stagein reitti ja kohta mennään ajaa se reitti läpitte. Vedetään se tosin päinvastaiseen suuntaan kuin siinä itse rallissa ihan ajansäästöllisistä syistä. Vaikka eihän tämä koko homma kyllä säästä aikaa sitten kyllä yhtään. Tää on varmaan 2 tunnin pisto, kun täällä vedetään näitä mutkateitä. Mutta laitetaan kohta tulee tähän perään sitten vähän pätkää tuolta mutkasilta Monten teiltä.
No niin, nyt ollaan selvitty tänne Mulineen kylään ja Wolf Power Stage, mikähän numero oli, pätkän maali, eli me lähdetään täältä nyt Vastakarvaan vetämään ja meillä on tuossa kartta tuossa näytöllä ja katsotaan, Jaska epäili, että siellä Turinin huipulla saattaisi joku kahvilakin olla. Muistaakseni siellä ravintolassa ja kuuluisa. Katsotaan, jos käytäisiin syömässä siellä huipulla kesken EK. Meillä on semmoinen luksus tässä, että voidaan pysähtyä matkalla. Täällä meillä on reitti navissa ja ei tarvitse ehkä lukea nuottia niin paljon, mutta lähdetään tästä nyt sitten pätkälle ja kokeillaan tuossa samalla tuota toista kameraa. En tiedä, osa tuosta Insta360 kameraa edes käyttää, mutta katsotaan, jos saadaan sille sitten jotakin video otettua. Tässä on nyt vähän gimbaalillakin vaikeuksia pysyä, tai gimbaalin käyttäjällä ainakin vaikeuksia pysyä. No niin, ollaan nyt lasketeltu alas tuolta Col de Turinilta ja miltä se nyt tuntuu? Onhan se aika mutkainen pätkä, mutta tosi hieno, että varmaan on ollut joskus B-ryhmäläisellä niin aika rankka setti.
Niin tätä jettaa nyt voisi melkein verrata ikäluokkansa puolesta semmoiseen B-ryhmäläiseen. No joo, pikkasen ohjausteostusta, mutta ei kyllä liikaa yhtään. Ja tehojen puolestakin ollaan. No, samalla levelillä. Kyllä. Hauska kokemus. Nyt jatketaan takaisin kohti Espanjaa ja ollaan täällä vielä lasketellaan mutkateitä ennen kuin ollaan taas isommilla baanoilla. Täytyy muutama tunti vielä tänään koittaa jaksaa ajaa, että saadaan päivän 1000 kilometriä täyteen. Katsotaan nyt kuinka sen kanssa käyty. 300 kilometriä vielä puuttuu siitä tavoitteesta. Mutta ei auta, kun jatkaa menemistä ja katsotaan mitä seikkailua seuraavaksi keksitään.